vaikea kysymys oikeasti, että kuka olen. Tai helposti sitä lähtisi määrittelemään ehkä sen ammatin kautta ja tekemisten kautta, mutta jotenkin musta aika tyypillistä ehkä tähän Tornionjokilaaksoon tai ylipäänsä Lappiin, että mä oon niin kuin ihminen etupäässä, tämmönen ihminen, joka tekee vaan monenlaisia asioita. Läväveä, ei ole mihinkään kiire. Niin. Tule, mennäs tästä näin. Mennäks tästä näin? Ja niin kuin sanoin, että mä tykkään tavallaan, että mä oon aina tykännyt tehdä monia asioita. On musajuttuja ja on liikettä ja voi olla ihan muita alojakin vielä. Me luon vaikka projekteja tai milloin mitäkin. Niin, mä ehkä ajattelen, että se... Jollain tavalla se uuden luominen, niin se on niinkö, se on semmoista niinkö energiaa, joka kulkee läpi ja sen voi laittaa sen mihin muotoon tahansa. Joskus se on kehollista juttua, se on vähän erilainen juttu tai joskus se on musaa, että me soi. Se on tavallaan samasta lähteestä ja sitten se voi ottaa vaan niinkö monta eri muotoa. Mutta siinä mielessä ehkä just sen semmoisen niinkö uutta luovaa energian jollain tavalla kanavoiminen olemassa oleviksi asioiksi, maanpäällisiksi asioiksi, konkreettisiksi asioiksi, niin ehkä se on niin kuin tavallaan se minun ydinammatti. Enkä minä muuta oikein osaa. Oli niin kuin monia asioita, joita tein ensin, ammattikorkeakoulut ja muut semmoiset tavallaan järkevät asiat. Mutta sitten se tanssi jäi niin kuin kaivelee niin, että minulla oli pakko jossain vaiheessa kuitenkin. Mä annan sille vielä yhden chanssin. Minulla oli 24, kun sitten lähdin opiskelemaan tanssia, joka itse tuntui hirveän vanhalta. Kun valmistuu tanssijaksi, niin sitten se ajatus on se, että tanssijan kuuluu tehdä tanssijan työtä, joka olisi ehkä tämmöistä niin kuin dance company tyyppinen reitti. Et musta oli hirvittävä ajatus, että minun pitäisi valita vain yksi polku ja vain yksi tie, jotenkin omistautua vaan yhdelle asialle. Se varmaan sitten, mutta en niin kuin nähnyt muuta tietä siinä vaiheessa, kun valmistun, että on varmaan pakko, se on vaan mennä niin kuin tanssialalle ja lähteä niin kuin yrittämään sitä semmoista tanssijan tietä, mutta tuli raskaus ja tuli niin kuin äitiys tosi nopeasti sen valmistumisen jälkeen ja se niin kuin luontevasti ehkä sitten muutti sen suunnan itselleni lopulta niin kuin luontaisempaan suuntaan. Mutta oli siinä toki oli se vähän vaikeakin, koska sitten se on niin vahva se ajatus siitä, että näin kuuluu tanssia tehdä uraansa. Ja sitten kun tavallaan joutuu niin kuin luopumaan siitä ajatuksesta, niin ei se ihan helppo ollut, mutta se oli ehkä helpottava silti. Paljon semmoista kokea, mitä me voidaan kokea meidän niin kuin kehon ja liikkeen kautta. Että se niin kuin siis oikeastaan se niin kuin avaa tämän niin kuin ihmisenä elämiseen ja olemiseen aivan semmoisen toisen jotenkin, siis aivan mielettömän maailman. Ja miten harmi se on, että se koko maailma, niin me ollaan puristettu se istumiseen, kävelemiseen, juoksemiseen, seisomiseen, nukkumiseen. Niin kuin jotenkin niin, kuin, niin se on semmoista, niin kuin mitä haaskausta se on, kun meillä olisi mahdollisuus kokea siis ihan, siis tiedätkö, mehän voidaan liikkua vaikka ja miten, se on aivan niin kuin
ei loputon, ne on meillä joku fyysiset rajat, mutta niin. Eikä se vaai mitään tiettyä koulutusta, se ei vaai mitään tiettyä niin kuin taitotasoa tai muuta, kun kaikillahan meillä on keho ja kaikkien keholla pystyttäisiin niin kuin liikkuun niin monin tavoin ja niin kuin kokemaan sitä omaa kehoa niin kuin niin monella eri tavalla, että se on niin kuin vaan itselle, se on niin kuin vaikka edes omaksi iloksi. Nyt minä uskon, että se oli niin kuin semmoinen valinnan paikka, kun kaikki asiat ei mahu elämään niin kuin yhtä aikaa, niin jotenkin se musiikki niin kuin, se ei mahtunut aikaisemmin. Onhan se siinä kulkenut koko ajan, mutta niin kuin, että se tavallaan minä valitsin sen tanssin ensin. Mutta sitten tuli se ihan oivallus siitä, että hei, koko elämähän on elettäväksi alusta loppuun asti, että ei ole koskaan niin kuin liian myöhäistä antaa sille vaan niin kuin vähän tilaa ja aikaa. Ja lähdin siihen vähän keskittyä. Sieltä avautui siis niin kuin aivan kuin uusi maailma. Niin se on ollut kyllä aivan siis ihan mieletöntä, että minä koen, että se, niin kuin, joka silloin on se kipinä, joka ei ole oikein, jolle ei ole antanut, ei ollut mahdollisuutta niin kuin siis sille antaa ilmaa silloin aikaisemmin, niin jotenkin aivan mahtava, että pääsee toteuttamaan sitä niin kuin tässä vaiheessa säikeen kautta. Tämä puolivilli on, tavallaan se ajatus on lähtenyt jo useampia vuosia sitten, niin se puolivillin ajatus on ehkä semmoisessa elämäntavassa, mitä tämän pohjoisessa eletään, joka on vähän semmoista niin toinen jalka metsässä ja toinen kuitenkin ihan tässä modernissa maailmassa. Ja ehkä siinä se ajatus on se, että se ei jaka, että se on niin yhdistävä asia, semmoinen tietynlainen luonnonläheinen pohjoinen elämäntapa, joka yhdistää ihmisiä. Eikä ole tarpeen niin kuin erotella sitä, että kuka on syntynyt missäkin ja kuka on mistäkin tullut ja mihinkin menossa. Ja sitten just tämä ihana, että meillä on ollut siis niin kuin myöskin Ruotin puolelta, että siinä ehkä toteutuu just taas tämä sama ajatus, että niin kuin Lappi on laaja alue, on tosi monenlaisia oikeastaan kulttuureja sen Lappi-sanan alla, monia kieliä myöskin. Ja se, että niin kuin Lapin rajat ei ole niin kuin valtion rajat, vaan mennään valtion rajojen ulkopuolelle. Ja silti voidaan kokea sitä semmoista yhteenkuuluvuutta ja siihen jotenkin sitä semmoista samaa henkisyyttä ja samaa mentaliteettiä. Niin. No niinkä meinaat? Mitä? No joo, jos niin kuin nuora, saatatko tuolla? Ja sitten lisäksi jokaisella konserttilla on paikallinen järjestäjä ja tämän päivän konsertti on tehty yhteistyössä Enotekijön kunnan kulttuuripalveluiden kanssa. Ja vähän niin kuin joku lauleskelee ja toinen tuleekin matkaa ja että se niin kuin kasvaa siitä pikkuhiljaa. Joo. Ja kokeilemanpa näin. Sitten vaan katsoa nyt täältä. Mihinkäs raidalle sitä nyt sitten laulet?
nyt on niinku työn alla, että tänäänkin on työstetty, niin sitten semmoinen tarinapolun avajaisesitys, jossa me haluttiin niinku siinä ylipäänsä projektissa herätetään semmoisia vanhoja, kylävanhoja tarinoita henkiin, tuoda niitä niin kuin tähän päivään. Niin sitten me haluttiin siinä avajaisesityksessä herätellä henkiin ja niin kuin riimittelyjä ja sanailuja, mitä siis ennen vanhaa on tosi paljon ollut ja joka on jollain tavalla ehkä tästä niin kuin meidän ajasta jäämässä pois. Yes. Pitäisikö mennä syömään sitten? Lillakuppe. Jotenkin minä taas niin kuin koen, että eihän se ole kuin tehdä vaan. Että kerätään nyt sitä, mitä suinkin vähänkin osataan ja katsotaan, mitä sillä saadaan aikaiseksi ja mitä siitä syntyy. Ja ehkä silleen syntyy niin kuin sellaisia aitoja asioita, jotka kertoo just näistä ihmisistä, just tästä paikasta. Just sen, missä ollaan niin kuin nyt. Ja minun mielestä se on niin kuin ihan arvokasta. Jotka toisiaan sä kaipaa.